Elikkä tässä on Petri Nygård. No toi äskeinen biisi oli Herra ylpeät ihmiset, pojat ei tanssi. Mitä mieltä olit siitä kappaleesta? Ekaksi täytyy sanoa, että Herra ylpeä en tiedä enkä tunne. Ja ensimmäinen biisi, mitä ikinä kuulin, ja mä olin silleen, että pojat ei tanssi. No sehän nyt on ainakin totta. Mutta sitten tässä nyt kuitenkin tuli, että tytötkään ei tee jotain ja tytöt ei tehnyt sitä. Eli tässä mentiin tämmöisillä stereotypioilla eteenpäin. Eli kyllä mä tästä tykkäsin. Hyvä teksti. Hyvä teksti. Ja sitten mun mielestä tässä oli ne ainakin hienosti tämmöistä suomi-rock-tyyppistä ja vähän synaa lisätty sinne ihanasti. Ja tiedätkö sillain, että tosi sillain niin kuin varmasti jengi diggaa, mä luulisin. Ja sitten, että tommonen vähän rennompi alkuosa ja sitten tommonen festaripumppu kertsi, missä jengi sitten hyppii kesäfestareilla, tiedätkö, tasajalkaa, niin olihan toi nyt silloin aika vitu hitti. Ja mun mielestä, mitä tytöt, pojat ja onko se painokelpoista, ei tietenkään ole painokelpoista, mutta mikä tahansa on aina laulun arvoinen mun mielestä ainakin. No kuuntelisitko itse himassa tätä biisiä? En. Viikate. Ja kuukaakon yllä. Kuukaakon. Taas pitää sanoa, että viikate kuulosti. Mä en tiedä, pitäisikö mun olla joku suomi rock-tietäjä, mutta mä en ollut tämmöstäkään ikinä kuullut. Ja mä ajattelin, että viikate kuulosti. Viikate, kuukaakon yllä. Että se olisi ollut jotain raskaampaa kamaa. Mä vähän niin kuin oletin. Mä olin ihan silleen niin kuin, tiedätkö, Devil Hornsit täällä, tiedätkö, sä pystyssä, että nyt lähtee tykkiä kamaa. Mutta sitten kun tää nyt lähti, niin mä olin jotenkin vähän se. Lähti niin kuin laahaavasti, hitaasti ja jotenkin sellainen löysä pliisu, jopa toi kertsi, ei saanut ainakaan mua mitenkään mihinkään haippiin, että en tiedä. Ja muutenkin kokonaisfiilis ehkä vähän tämmöinen laimee mun makuun. Ehkä tosta nimestä sitten olisi ollut niin kuin odotukset mulla korkeammalla, mutta että ne varmaan diggaa tämmöistä, jotka tykkää tämmöisestä vähän tämmöisestä tasapaksummasta ja tämmöisestä varmasta setistä, missä oli kyllä hyvää ja tämmöistä korkealleen tosta lyriikkaa mun mielestä, että siitä kyllä plussaa, hyvää lyriikkaa mun mielestä tähän, varmasti tähän settiin sopivaa, mutta mulle ehkä vähän tylysää. Boring. No, jos tää biisi olisi sun kotona, niin mitä olisi tapahtunut? Varmaan jo olisin jollain kyynärpäällä vahingossa potkassut jotain radioa ja että se varmaan tulisi sieltä ja olisin sillä lailla, että mitä helvettiä, mistä tää tulee. No, koska ohjelman nimi on Himottuimmat, niin kysyn sulta tähän loppuun, että kumpaa biisiä himoitset enemmän? Pojat ei tanssi vai kuukaako kyllä? Periaatteessa mä olisin halunnut tykätä tästä viikatteesta ja kuukaakon yllä. Se on hyvä biisin nimikin toi mun mielestä, kuukaakon yllä. Mutta että kyllä mä nyt tässä tapauksessa meen Herra ylpön messi. Kaikki mun on mäkki, juokse ja kello, kavereille äkki. Petri on takas, hyvä.